tervetuloa taas kuulemaan tätä vaihteripäiväkirjaa. Päivä 75. Football, uusia kavereita, crazy. Koulussa oli tosi hyvä päivä. Kaikki aineet meni hyvin. Perjantait on parhait. Lounaalla juttelin Mattin ja yhden tytön kanssa enimmäkseen. Oli tosi hauskaa. Athletic trainingissa hengailtiin käytävällä. Otettiin kuvia, käytiin koulun The Hive-kaupassa. Eli kun siellä on niin kuin noi, niin kuin mehiläinen oli se niiden koulun maskotti, niin toi The Hive on vähän niin kuin sit se mehiläisen pesä, eikö se ole suomeksi? Tutustuin uusiin tyyppeihin, ne oli tosi kivoi, oli harkat. Ai niin, itse asiassa ennen harkkoja menin Laurinin kanssa tuolta telinevoimistelusta, niin Laurinin kanssa hakee sen autokoululle, laitoin musat täysille ja popitettiin siellä. Illalla mentiin futisveliin hostveljen kanssa, siellä oli upeeta. Tutustuin siellä yhtiin tyyppeihin, ketkä oli yhden Nicolen kavereit, johon tutustuin tänään aiemmin. Ne oli superhauskoi. Ja ne oli silleen, että pitää sleepoverit seuraavaan viikonloppuun. Pitää katsoa, mitä käy. Lauren haluu viiä, shoppailee. Nicole haluu viiä mut SU:hun, eli Syracuse Universityin. Matt ja yksi tyttö haluu hengaa tänä viikon loppuun. Marissa oli yhden nimi, kehen tutustuin pelis. Huipputyyppi. Ai niin, ja tutustuin yhteen... Sori, jos noi äänet on liian kovia tuolla taustalla. No, katsotaan. Ai niin, ja tutustuin yhteen Erican ja Lauren kaveriin, joka antoi maistaa semmoista pullajuttua. Ja se oli tosi mukava. Ihana päivä, eksoo, lauantai, päivä 76. Steppiä ja marching bandia. Aamulla oli steppi workshop musikaalia varten. Mentiin Panera Breadin lounalle, nam. Illemmal mentiin hostiskon kisoihin ja sit kotiin. Etittiin netistä Halloween pukui. En oo vielä päättänyt, ehkä semmonen jenkkifutari juttu tehemäs exo-exo-reppa. Kiitos, että olit mukana taas kuuntelemassa. Palataan sitten vähän rauhallisemmissa ympäristöissä. No, heippa!